Jussi Tapola, seuraavaksi kotipeli Kärppiä vastaan. Kova, mutta hieno peli tulossa. No totta kai kyllä. Varmasti sytyttää pelaajat ja yleisön ja koko ympäristön. Että hieno peli, päästään pelaamaan huomenna. Hyvää tulosta viime viikolla liigassa. Tämä viikko alkoi hyvin CHL-voitolla, niin onko tapahtunut kehitystä pelissä? No kyllä siinä varmasti tapahtui varsinkin tuohon CHL-peliin tapahtui sitten meidän HPK-pelissä. Me hyökättiin siinä vähän huonosti yhdessä, me ei saatu semmoisia päätykiekkoja varsinkaan ekassa erässä. Ja nyt tuossa saatiin sitä asiaa korjattua, ja silloin kun vastustaja puolustaa keskustaa hyvin, niin silloin pitää mennä päädyn kautta ja löytää kamppailut ja peliviivasta. Ja siinä mielessä saatiin peliä eteenpäin. Kaikki tietää parin viime kevään tarinan, niin nyt kun Kärpät tulee... Kaikki tietää pari viime kevään tarinaa, ja nyt runkosarjassa pelataan muutama kerta Kärppiä vastaan. Jos kaikki menee hyvin, niin mahdollisesti taas keväällä. Niin onko näissä peleissä jotain mätsäämistä? No ei ainakaan vielä niin kuin tässä hetkessä varmaan ketjuja mätsätä toisiinsa kohta. Että varmasti siellä tiettyjä taistelupareja on historiasta ja syntyy, mutta molemmilla on uusi joukkue ja uusia pelaajia. Että nyt lähdetään kyllä ihan niin kuin nolla-asetelmassa liikkeelle. Millainen joukkue Kärpät on ja miten ne pelaa? No Kärpäthän on, totta kai he puolustaa erittäin hyvin ja erittäin hyvä maalivahti, että sinne maalipaikkoja maaleja on vaikea saada ja sitten on riittävän hyvää yksilötaitoa ylivoimalle ja hyökkäyksiin, että kokonaisvaltainen huippujoukkue. Loppuun sitten taas muutama teesi, miten pisteet jää Tampereelle? No itse pitää pystyä puolustamaan hyvin ja käyttää paikat hyväksi ja ylivoiman pitää olla tehokas. Kiitos. Kiitos.